Rauskis kaikille. Multakin pitkästä aikaa mieli tehdä pannareita, mutta mä halusin kokeilla erilaista reseptiä, niin nyt tuli kokeiltua banaanipannareita. Ja niistä tuli tosi meheviä ja hyviä, joten todellakin haluan tämän reseptin myös teille jakaa. Banaanipannareihin tarvitset 1 litran maitoa, 3 munaa, 2 tai 3 banaania, itse käytin 3, 1,5 desilitraa sokeria, 1 ruokalusikallinen vaniljasokeria, 1 teelusikka suolaa, 1,5 teelusikkaa levinjauhetta, noin 5 desilitraa jauhoja ja 85 grammaa rasvaa. Ja tää on oikein supersimppeli ohje. Ensin sä sulatat rasvan ja soseutat banaanit. Seuraavaksi vatkaat vatkaimella keskenään maidon, sulatetun rasvan, munat, sokerit, suolan, levinjauheen, banaanit ja jauhot. Ja sekoitat ne kaikki sekaisin. Seuraavaksi annetaan kohota taikinaa 1,5 tuntia suurin piirtein liinan alla. Ja sitten etsitään korkeapohjainen pelti ja törkätään siihen leivinpaperi, kaadetaan taikina ja laitetaan uuni lämpiämään 225 asteeseen ja sitten asetetaan pelti uuniin alaosaan ja annetaan se olla uunissa noin 30 minuuttia. Sitten se onkin valmis. Saat ihan itse päättää, että haluatko laittaa siihen päälle sokeria vai eikö. Mutta tässä lopputuloksesta tulee erittäin kuohkea ja ihan vähän se banaani maistuu, mutta ei paljoa. Se on vähän kuin normaali pannari, mutta sinne on lisätty banaania. Ja mä laitan tuonne tietoihin linkin tähän kyseiseen reseptiin, että säkin voit tätä joskus kokeilla. Sellainen resepti ja video tällä kertaa. Me nähdään seuraavan videoiden ja aiheiden parissa. Trauskiis!